Oikein mukavaa torstai-aamupäivää kaikille tasapuolisesti. Ulkona on 15,4 ja jääkaapin sisällä on 9,1. Mitähän täältä oikein löytyy? Katsotaanko? Katsotaan vaan. Ai, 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 herkkujen herkkuja on taas tulossa. Siinä on sivulla juustoakin. Ja näistä ei kannata välittää sitten yhtään mitään. Tämä on itse asiassa aika siisti kaappi vielä toistaiseksi. Tämä nyt on toinen kerta vasta, kun tätä kylmäsavustusta tehdään tällä kaapilla. Mitä olen nähnyt joitain kaappeja, niin voin sanoa todellakin, että tämä on siistissä kunnossa vielä sisältäpäin. Mutta näillä ei ole mitään merkitystä mitenkään. Niin sanotusti likainen on. Mut joo. Juustot on oikein mukavasti ottaneet väriä. Mä eilen illalla laittoin 6 aikaan. Kello on nyt 10:30, niin mitä siitä tulee? 16,5 tuntia, kun ne nyt on olleet täällä. Valtiarallaa. Kyllä, siellä on kylmäsavugeneraattori. Hyvästi savuaa. No mä saa olla täällä ilta 6 asti, niin sittenpä ne olis vuorokauden olleet. Pitäisköhän tuota juustoa vähän maistaa. Näin me teemme. Minkälaista tämä on?